On jälleen se aika vuodesta, kun oppositiopuolueet esittelevät oman vaihtoehtonsa hallituksen talouspolitiikalle. Kiitän kaikkia oppositiopuolueita kovasta yrityksestä. Hallituksen linjaa haastetaan ja osin ihan älykkäästikin. Mutta näyttäisi olevan samaa taattua vihervasemmistolaista laatua, millä mennään. Veronkiristyksiä maalla, merellä ja ilmassa, jotta ikävät säästötoimet voisi perua ja jakaa vielä vähän lisää entisten päälle. Nämä opposition ehdotukset eivät tuo mitään lisäarvoa edellisen hallituksen talouspolitiikkaan, joka perustui rajattomien resurssien väärille profetioille. Hallituksen ja opposition välistä näkemyseroa löytyy verotuksen ohella sopeuttamisen aikataulutuksesta. Oppositio kertoo, että maltillisemmalla sopeutustahdilla ja taakkaa tasaisemmin ja pitemmälle aikavälille jakaen isku ei olisi niin kova. Tämä sisältää vastuuttomia ja vaarallisia oletuksia siitä, että sopeutustoimet muuttuisivat ajan myötä helpommiksi. Tämä hallitus ei pelkää vaikeitakaan ratkaisuja. Jos suomalaisen hyvinvoinnin tulevaisuuden turvaaminen edellyttää kipeitä toimia tässä ja nyt, me pidämme linjan ja myös toteutamme sen. Me emme pelkää arvostelua, vaan toivotamme sen tervetulleeksi. Arvoisa puhemies, sosiaalidemokraattien vaihtoehto perustuu olennaisesti ihmisten ja yritysten himoverotukselle. Suomen kansantalous kärsii kitukasvusta ja SDP on valmis jatkamaan tätä kituuttamista tappamalla kasvun edellytykset veronkorotuksiin. 830 miljoonaa veronkorotuksia. Mistään ei näy usko ihmisten omaan vastuuseen omasta elämästään, taattua sosialismia ja tukipolitiikkaa. Jos yksilö ei ole jo nääntynyt valtion alle, se nääntyy kyllä tämän vaihtoehtobudjetin jälkeen. Säästöjä olette saaneet vaihtoehdossanne aikaan enemmän kuin mitä ennen vaaleja lupailitte, mistä suuri kiitos. Ikävää on, että olette merkanneet leikkauksiksi esimerkiksi sähköistämistuen poiston kaltaisia asioita, mikä käytännössä tarkoittaa veroasteen ja yritysten kustannusrasitteen kiristämistä. Onko demarille verottaminen säästämistä ja veronpalautusten vähentäminen leikkaamista? Sitten ei hallituksen leikkauslistaa, vaan leikkausten perumislistaa. Perutte kaikki keskeiset hallituksen säästötoimet ja rakenneuudistukset asumistuesta työttömyysetuuksiin. Julkisen talouden tila ei demareiden näkövinkkelistä aiheuta tarpeita menosäästöille. Rakenneuudistuksille ette näe tarvetta. Hyvin menee, mutta menköön. Veroja sitten korotetaan melkein sillä miljardilla. Arvoisa puhemies! Keskustan vaihtoehtoa leimaa poliittinen vastuuttomuus. Sysäätte leikkauksia seuraaville hallitukselle, uskallatteko muuten sitten tulla mukaan, ja korotatte verotusta 0,5 miljardilla eurolla. Onko strategia velkaantua riittävästi, jotta pääsemme nauttimaan EU:n uusista elpymisvälineistä kerrankin nettosaajana? Tämä ei ole hallituksen linja. Suomen kokonaisveroaste on maailman ehdotonta kärkeä. Eikö keskusta näe tätä ongelmaksi, jota pitäisi sopeutustoimien ohella myös korjata? Keskusta toteuttaisi, kuten hallitus, laajat sosiaaliturvauudistukset. Tätä pidän lupaavana ja järkevänä politiikkavalintana. Sosiaalivaltio on paisunut, menot ja tulot ovat kroonisessa epätasapainossa. Toisin kuin keskusta, me sanomme suoraan, että tässä maassa saa liikaa rahaa tekemättä mitään. Eikä se lainkaan vähimmässä määrin koske jatkuvasti kasvavaa maahanmuuttajaväestöä, jonka kasvu onneksi itärajan kautta on toistaiseksi saatu kuriin. Tarvitsemme työtä, osaamista, ahkeria ja kunnollisia ihmisiä, jotta voisimme huolehtia myös niistä, jotka ihan oikeasti tarvitsevat huolehtimista. Tämän sanomisesta me kyllä otamme iskua, mutta totta se on. Te ette uskaltaneet tulla tekemään näitä päätöksiä. Arvoisa puhemies! Keskustan ja sosiaalidemokraattien sote-uudistus on ajamassa päin seinää. Alijäämät kasvavat koko ajan ja taidamme päästä vielä lisärahoitukseenkin jossain vaiheessa. Valtiontalouden kehykset venyvät, mutta eivät tule taipumaan. Hallitus tekee parhaansa, jotta edellisen hallituksen malli ei saisi alueita nurin talousvaikeuksien alle. Keskustan vaihtoehtobudjetissa laitetaan lisää rahaa hyvinvointialueiden kovapalkkaisille ohjeistamispäälliköille. Alueille lisää rahaa tekohengittämään rälssiä ja keskustapuolueen aluepoliittista vaikutusvaltaa. Kuntien talous on onneksi hieman paremmalla tolalla. Hallitus tekikin täydentävässä talousarvioehdotuksessa reilun kädenojennuksen valtion osuuksien vähennysten jaksottamisen osalta. Mutta kuulkaa hyvä oppositio, ei näitä ongelmia aina uudella rahalla korjata.
Arvoisa puhemies! Jostain voimme olla samaa mieltä. Hallitus jakaa keskustan huolen Itä-Suomen vaikeasta tilanteesta. Pienten menolisäysten vaikuttavuus uhkaa kuitenkin jäädä heikoksi, eikä tätä kosmetiikalla korjata. Hallitus ei myöskään näe eturistiriitaa kaupunkien ja maakuntien tai maan eri alueiden kanssa. Kyllä me tarvitsemme ihan kokonaisen Suomen, riippumatta puolueiden alueellista kannatusprofiileista. Harmaan talouden torjunnassa keskusta on onnistunut luomaan talouspoliittista alkemiaa. Jokainen panostettu euro tulee teidän mukaan 5 eurona takaisin. Tämä on fantastista. Arvoisa puhemies, vasemmiston vaihtoehdossa kiinnitin huomiota yleisen sosialismin ohella pankkiveroihin. SDP taisi ehdottaa pankkien kansallistamista jo 1970-luvulla. Pankkeja verottamalla tuskin pääsemme pakoon kurjaa kasvunäkymäämme. Vasemmistoliitto tekee muuten opposition ennätyksen ehdottamalla vaatimattomasti 3,2 miljardia lisää veroja. Valtion menoja vasemmisto kasvattaisi ällistyttävät 2,9 miljardia euroa. Vihreät ovat laskeneet myös urut auki ja ehdottavat verojen korotuksia 1,2 miljardilla. Menopuolella vihreät leikkaa jälleen haitallisia yritystukia, mikä on yhtä fantastista kuin keskustan harmaan talouden ikiliikkuja. Suomeksi tämä leikkurinne tarkoittaa verotuksen kiristymistä ja lisävaikeuksia jo valmiiksi vaikeuksissa olevalle vientisektorillemme. Vihreät ovat valmiit myös verotuksen kiristyksiin antamalla hyvinvointialueille verotusoikeuden. Veroja lisää tuntuu olevan vihervasemmiston täsmälääke jokaiseen ongelmaan. Liike Nyt sen sijaan esittää ihan järkeviä linjauksia omassa vaihtoehdossaan. Suomi todella tarvitsee kasvutarinan ja kasvua. Arvoisa puhemies, oppositiota leimaa kunnianhimottomuus ja toisaalta himo korottaa veroja. Te katsotte kokonaisveroasteen ennustettua laskua ja toistatte, että korotusvaraa on. Silti Suomen veroaste on maailman kovinta kärkeä. Verot valtion maksettaviksi, se tästä vielä puuttuisi. Kiitos yrityksestä, oppositio, mutta tähän on helppo sanoa ei kiitos.